ja terveiset täältä Thaimaasta. Me tehtiin teille pieni video, kun me käytiin slummissa vierailulla ja tässä seuraavaksi niin pääsette sen videovälitykselle mukaan sinne slummiin. Näette vähän minkälaiset olosuhteet siellä on ja mitä siellä meidän vierailuaikana tapahtuu. Me ollaan tultu nyt slummissa käymään, että Suomesta ollaan saatu raha-avustus ja ollaan ostettu hirveästi riisiä ja öljyä ja nuudelia ja nyt sitten tämä yhteisön asukkaille tullaan tuomaan ruokaa ja järjestetään vähän ohjelmaa. Kyläyhteisön ihmiset tulee kyllä heti auttamaan ja kantamaan. Sawadee. Eli ruoka-avustukset tuodaan tänne ja sitten nämä kyläläiset pussittaan ja tehdään niinku perheille semmonen avustuspussi. Siinä on nyt 70 perheelle riisiä ja nuudeleita ja öljyä ja lapsille vähän jotain sipsejä. Täällä slummissa on nyt aika märkää, koska viime yönä on satanut niin paljon ja tää tahtoo mennä aika liejuiseksi täällä tämä ympäristö. อวยพรเพื่อนๆของท่านที่ท่านได้คิดถึงคนไทยชุมชนเทพประสิทธิ์แห่งนี้และได้นำเงินได้ซื้อของซื้อข้าวมาฝากพวกเราขอพระเจ้าอวยพรท่านและอวยพรทุกคนที่รับประทานอาหารนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับป้ากล้วยด้วยที่เป็นเจ้าภาพให้สถานที่ขออวยพระพรในนามพระเยซูคริสต์อาเมน Tässä siunattiin avustusruoka ja rukoiltiin ja nämä ihmiset suurin osa on buddhalaisia, mutta rukoiltiin ja kiitettiin taivaan Isää ja Jeesusta, että tämmöinen apu on ollut mahdollista tänä päivänä. Nyt annettiin kaikille lupaa, että voi tulla hakemaan sen ruoka-avustuksen tuolta edestä. Tässä näkyy hiukan näitä rakennuksia ja koteja, millä ne näyttää. Käydään, tässä on tämän rouvan koti ja me päästään käymään siellä. Sawadee. Katto on päällä, peltikatto ja tässä talossa niin niillä on lattiakin tehty tähän, että täällä on niinku jonkunlainen valu lattiassa. Siinä on heidän keittiö. Täällä on nämä kattorakenteet huonot ja tämä mies tässä just kertoi, että tänne sataa vesi sisälle. Ja näytti myöskin tuota seinää tossa, että tossa on niinku naapuri ja se on ihan pelkkä pahvi vaan, joka on ihan lahonnut, että siitä niinku muuta työntää käden läpi, että sitä yksityisyyttä ei kyllä hirveästi ole täällä. Ja vessa on tuolla ja vessassa oli sama ongelma, että katto on ihan täynnä reikiä, sinne sataa vettä sisälle. Muutenkin se tietysti on aika alkeellinen toi. Mutta viemäröinti tässä huoneistossa on, että siellä kuitenkin WC-pönttö löytyy.
tämmönen pikkupoika täältä slummista löytyi, joka on 2-vuotias ja hänen nimensä on Pop. Ja ei ole äitiä, ei ole tietoa mihin äiti on mennyt, mutta onneksi on isovanhemmat, jotka täällä huolehtii ja keräävät pulloja ja saavat niistä pikkusen rahaa sitten, että saavat ostettua pojalle paitaa. Aluksi pelkäsi vähän se ulkomaalaisia, mutta ei enää.